Tervetuloa Aila Korpelantilan kauden viimeisen videon pariin. Käydään katsomassa, miten meidän syyskylvöt, syysviljat voi ja katsotaan, mitä muuta me täällä syksyllä puuhataan. Tuhan mukaan. Tervetuloa. Ja näin syksyisin monta kertaa otetaan lapio joukkoon ja lähdetään tutkimaan näitä maaperäasioita. Että tässä nyt on sitten syys-lokakuussa syystöiden jälkeen on hyvää aikaa tällaisia. No niin, katsotaanpa minkälainen juurinaatti täältä löytyy. Tässä on tällainen aika messevä. Olisiko 30 senttiä? Läpimittaa on varmaan noin 10 senttiä. Tämä tekee kyllä hyvää muokkaustyötä tuolla maan alla. Että tässä on keväällä sitten pelkkä pintamuokkaus ja kylvö siihen ja syvämuokkaus on sitten tehty jo valmiiksi. Nyt ollaan tultu lopuksi tänne katsomaan, löydetäänkö me niitä kalsareita vielä täältä maan alta, mitkä tänne keväällä hautasimme. Ja tässä oli tarkoituksena se, että kun tänne maan alle haudataan keväällä 100% puuvillaa olevat kalsarit, niin sillä mitataan tätä pellon biologista tilaa. Eli kesän aikana, jos täällä on paljon matoja ja kaikenlaista pieneliöä täällä mullan alla, niin kesän aikana ne pitäisi olla aika lailla syötynä, kaluttu koko kalsarit. Ja jos ne täältä ehjänä löytyy, niin se tarkoittaa, että täällä ei ole minkäänlaista toimintaa, että on biologinen toiminta ihan kuollutta. Mutta näin nyt mitataan sitten tätä pellon biologista aktiivisuutta. Ja nyt lähdemme kaivamaan. Ja katsotaan nyt, mitä täältä löytyy. Jaha, täältä jo alkas löytyä. No niin. Täällä on pelkkää kuminauhaa. On täällä aika mukavasti on syöty. Katsotaan nyt löytyykö muuta rippeitä. Matoja tuloa. Matoja on paljon ja täällä on vielä lisää. On kyllä täältä jotain löytyy. Tää aika hyvin on syöty. Mururakenne on hyvä. Matoja löytyy mukavasti ja juuristo rihmaa ja katsotaan, kyllä se aika on kyllä hyvin syötynä, jos ei nyt enempää löydy. Ja hyvä maarakenne on täältä syvempääkin, että nyt ollaan menty jo 30 senttiin ja vieläkin on mururakenne hyvä ja multavuus hyvä. Täältä syvempääkin. Katsotaan nyt. Tää näkyy. Näin paljon täällä tätä matoelämää, että tässä on ihan pienellä alueella paljon touhua. Mutta nyt voi sanoa, että kalsaritesti kyllä onnistuu lähes 100%, jos ei lasketa tuota kuminauhaa. Niin hyvin on syöty. Te voi sanoa, että tämän lohkon osalta on kyllä hyvässä mallissa. Että kun nyt saisi sitten joka pellolla
pellolla tähän malliin tämä matokannan, niin ei olisi mitään, ei olisi huolehäivää. Ollaan täällä Syyhrypsimaalla nyt ja syyskuun toiseksi viimeisenä päivänä. Ja täällä on ihan mukavasti tullut tätä vihermassaa. Rypsi on saanut kasvaa ja lämpöä on ollut ja vettä on ollut. Ja katsotaan minkälainen. Mitä täällä on nyt sitten? Nyt se juuri katkesi tänne, mutta on siellä nyt toistakymmentä senttiä jo juurta ja näitä sivurihmastoa on ja lehtiä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja että kyllä tässä on ja tähän tuo nyt on, se on lähemmäs 10 milliä varmaan tuo juuriniska, voi olla jo 10 milliäkin ja kyllä tässä nyt pitäisi olla hyvät edellytykset, että talvehtii ja lähtee sitten voimakkaasti keväällä heti. Kun lumet sulanut ja aurinko alkaa paistamaan, niin matkaa. Tässä on nyt sitten, riippuen nyt koska talvi tulee näillä leveysasteille, mutta näin lokakuun synkkinä hetkinä, niin jos ei nyt vielä talvi tuu, niin täällä vielä yhteytystä toimii vähinsä ja hyvin pysyy sitten tämä pelto vihriänä ja sitoo hiiltä ja pitää tämän maan sitten suojas, ettei ole mulloksella talvia vasten. Eli tässä on nyt sitten tekee pellolle hyvää tällainen, että saa mahdollisimman pitkään olla vihreäpeitteisenä tästä niin sanotusta kesäajasta. Sitten kun lumet tosin sulaa, niin keväällä, siinä varmaan huhtikuussa sitten alkaa uusi kasvu. Ja sitten tosin kun tämä on nyt, jos tämä nyt talvehtii hyvin ja lähtee ensi vuonna kasvuun, niin sitten kun on puitu, niin heti kylvetään ruis tähän tai sitten syysruisveenä perään ja että pysyy sitten pelto tuottavana ja pysyy pellossa sitten koko ajan se vihreäkate päällänsä. Että nämä on nämä syyskylvöiset kasvit tosi hyviä tähän tällaiseen taloudelliseen, että tulee tuottavuutta ja samalla pelto pysyy vihriänä sitten mahdollisimman pitkään. No niin, 6 ensimmäistä kaurakuormaa on toimitettu ja edellisessä jaksossa jäätiin pohtimaan, että kuinkahan meidän donien kanssa käy ja toksiinien kanssa käy, kun jätettiin vielä punahomeruiskutukset tekemättä ja lakoakin päästiin puimaan. Mutta ihan hyvin meidän on toistaiseksi ainakin käynyt. Elintarviketta ollaan saatu toimittaa. Hehtopainot on kuivausten jälkeen ollut 5,2, 5,6 välillä. Ja normaalia matalampia lukujahan ne meillekin on, kuten tänä vuonna tuntuu olevan tyypillistä. Mutta se, minkä takia me uskallettiin se punahomeruiskutus jättää tekemättä, niin me luotetaan meidän hyvään viljelykiertoon, kaura ei tule koskaan kauran perään. Ja tänä vuonna meillä oli hyvä puhtaaksi luotettu siemen. Tänä vuonna se oli sertifioitua ja sen puoleen luotettiin sitten, että on hyvät kasvuun lähtöt puhtaana. Ja kolmas tekijä sitten oli tämä suhteellisen aikainen vuosi, eli päästiin puimaan sen verran aikaisessa vaiheessa, että toksiiniriskit ei päässyt kasvamaan. Nämä suurimmat toksiiniriskithän löytyy sieltä kasvukauden loppupäästä, eli jos puidaan tosi myöhään, vähän kosteita tavaraa ja sitten vielä seisotetaan sitä kärryssä, niin siellä se toksiini tuppaa villiintymään. Näiltä me tänä vuonna vältyttiin. Tähän päättyy Aila Korpelantilan Follow a Farmer-kesä. Kiitos, että olette ollut mukana tällä meidän matkalla. Kaikenlaista me ollaan puuhattu, aika hyvin jotain opittukin ja hauskaa me ollaan pidetty. Kiitos, että olitte mukana. Ja toivotamme kaikille katsojille tuottoisaa kesää 2025.
Nähdään. Heippa!